Moikka vaan kaikille ja tervetuloa katselemaan mun aivan uudistunutta huonetta. Eli kuten huomaatte, mä oon muuttanut uuteen huoneeseen Seilan kanssa. Ja tänään mä tuun esittelemään teille meidän uudet tilat. Eli tässä on mun huoneen ovi, missä on noin samat kuvat kuin mitä edellisessä ovessa. Ja siellä on kans mun koululaukku. Sitten tästä ovelta oikealle, niin siellä on mun roskis ja sitten toi harja ja rikkakihveli. Ja sitten niistä oikealle on mun kaapit. Ja ne on tällaiset tosi korkeat ihan kattoon asti. Mä en esittele näitä kaappien sisuksia muuta kuin tästä, kun tuossa on Seilan tavarat. Eli tuolla ylhäällä on ruuat ja vessapelletit. Ja sitten tässä alhaalla on nämä 2 isoa laatikkoa. Tuolla alemmassa on fleecejä ja tuolla on sitten kaikkea muuta tavaraa. Sitten tuosta ovesta vasemmalle on tää mun sama lipasto ja sit siitä päällä on edelleen mun telkkari ja tuolla ylhäällä on kello. Sitten tässä kaappien oikealla puolella on mun työpöytä ja tuolla on tommonen pikkuinen jakkara ja mun työpöydän päällä on tommonen kasvi ja siinä on kans mun tietokone. Sitten tässä mun työpöydän vieressä on mun sänky ja se on ihan sama kuin viimeksi, mutta nyt siellä ei ole alla mitään, joten siinä ei ole enää niitä aitoja. Sitten tässä mun sängyn yläpuolella on vaan tämmönen hylly, missä on tollanen kasvi. Sitten siellä on tämmönen valokuva ja tommonen kynttilä. Niin, ja sitten mun ikkunassa roikkuu tollanen unisieppari. Nyt mennään sitten vihdoin näihin Seilan tiloihin. Eli ne on tässä mun lipaston ja sängyn päädyn välissä. Ja siitä tuli tommonen just sopiva nurkkaus kaikille Seilan jutuille. Eli tässä on eka 2 tämmöistä tunnelia. Tommonen pajutunneli ja tommonen puusilta. Sitten tossa on Seilan vessalaatikko ja tuo heinälaatikko. Vessalaatikon vieressä on tällainen korkea peili. Tuossa on vaan tuo tiukupallo. Sitten siinä vieressä on tuollainen pehmeä tyyny. Tuossa korkeassa valkoisessa laatikossa on Seilan heinät. Ja tuolla on sitten tuollainen pesämökki ja siinä alla on tuollainen matto. Ai niin, ja sitten tuolla sängyn alla on Seilan vesikuppi, mutta sitä on hankala kuvata, niin se näkyy tuosta peilistä heijastuksena, eli se on tuommoinen vesiautomaatti. Ja sitten tuolla on vielä tollanen käpy. Eli tältä näyttää sitten nämä Seilan tilat. Kiitos paljon kun katsoitte tämän videon ja muistakaa ehdottomasti tilata tää mun kanavani. Moikka moi!